Tuas tuli sulle. Tulipa hyvän kokoinen möllykkä tuas. Ihan tämmöstä pannukarheita nyt siihen edelliseen järveen verrattuna, niin nyt alkaa kuitenkin olla tuosta ahvenen kokko. Sieltä nousi ihan taas hyvän kokoinen ahve. Ei oo vielä sillä. Nyt. Ei piru pääs irti. Osuu tohon jääreon. Vaihettapa äkkiä. Se tuo. Ei pysynyt kiinni. Niin se vei tuon koko ikimmän. Nyt jatko toiselta reijältä. Ja nyt pystyy vielä isomman saira. 8-senttisen heti tärkeä. Tuo vihreä väri. Totta kyllä lisse. Kävi. No niin, täällähän tuli nyt isoin tähän 410 rammoja. Mikäs muu väri siellä on kuin musta. Musta saira, mihinkä nyt näppäs. Ihan hyvän kokoinen ahve. Joo, siinäpä on tuossa saalista. Siellä on isoin. 410 rammoja, siinä on sitten pari ja 300 rammosta ja ihan tommonen ihan on pannukarheta ahventa siinä ja 5-senttinen Mikado saira oli sitten ykköspeli tuossa kerran, niinku se on monena muunakin vuotena ollut. Joo, siellähän minä olen nyt Kotijärvellä tällä kertaa ja tuossa muutama tuli tommonen ihan pannukarhe. Pannukarheen ahven tuosta reiästä ja tuota nythän on näistä paljon kyselty näistä Jasu Jikipinikki päästä, että minkälaisia, minkä kokoinen tullut on mihinkin, niin elikkä tämän 4 ja 6 gramman tällä ykköskoukulla niin nämä tullut näihin 5-8 sentin. Elikkä tässä on 8 sentin saira nyt. Tässä on 6 ramma 1/0 koukulla. Ja siellä alla on tosiaan se 3 haara ja tuota. Elikkä ne tullu on näihin pienille. Ja sitten siitä eteenpäin 9-14 rammaa. Tai 9-14 sentin jikkeihin tullu sitten ne isommat. Elikkä 3/0 koukulla. Vaikka 10 rammoa 3/0 koukulla, niin ne tullaan niin isompi jikki. Mutta nämä 4 ja 6 rammoa, niin tosiaan ne tullaan näihin pienempi. Ja sitten näissä, taittapas tuolta avannosta tuo pois, niin. Ja sitten voi näissä 5 sentin sairassa, niin voi käyttää näitä ihan mikrojikipäätä. Että tuossakin mulla on 4/1. Ykkösen koukulla 4 gramman pieni. Mitenkä tämä tähän laitetaan sitten, niin näitäkin on kyselty nyt, niin neuvottaa. Elikkä tuossa on jikikoukku nyt, niin tuosta vai vähän niin kuin matoa laitettais lähettää pujottamaan ja tuolta nui. Siihen se asettuu. Kun lähettän pilikimmä, niin nyt tästä tekniikasta, niin se on kanssa ehkä ollut tekniikka, niin sitä on kyselty. Minäpä saatan tuosta ihan tuollaisen pienen zoomin tuo. Otetaan vähän lähemmäs. Niin tuosta kun lähettää nyt pilikimmä, niin
Nyt kun se on puotettu sinne, niin miten minäkin on kaikki isot ahvenet itse saanut, niin minä en tiedä mitään. Minä pidän sitä täysin paikalla nyt. Elikkä jiki kun on, varsinkin Mikado saira, niin se on niin herkkä jiki, että se vesi jo heiluttaa sitä häntä, että siinä ei tarvii tehdä alussa mitään. Näin vaan odotellaan, ei oo mitään kiirettä. Kuunnellaan linnulla haluja. Odotellaan vaan ja se iso ahven, se ottaa rauhalliseen. Se ei ota semmosesta lähettää vemputtamaan hulluna, niin se ei ota. Se lähtee saman tien kääntyy pois. Että minä olen kaikuluottamista pystynyt tätä seuraamaan, että miten se käyttäytyy. Elikkä laajoihin liikkeisiin niin kun on, niin se ei ota. Mutta nyt pidetään paikalla ja ahven saattaa sille ihmetellä, että mitä siinä on. Ja vähän aikaa pidetään ensin paikalla ja tunnu katella, että lähteekö sille mitään tapahtumaan. Ja sitten jos ei lähde, niin lähdetään pikkusen. Ihan vain. Minä pikkusen väristelen vavan kädellä. Ja tuossa kate odotellaan, että vähän väristellään ja tunnustellaan tuossa, että ärsyntykö sillä kala. Ihan. Ja sitten voidaan pikkuhiljaa lähteä, sitten voidaan pikkusen nostaa noin. Pikkusen nostellaan. Aina ihan pikku noston. Elikkä nyt kun jiki läpi liikki, niin minä on kaikki isot ahvenet, mitä minä olen saanut ja omat ennätykset, niin kaikki on tapahtunut sillä hittala uitolla. Rauhallisella liikkeellä. Että yhtä ahventa en ole sillä saanut, että minä lähden sitä näe tämmösiä laajia liikkeitä, tämmösiä vetoja tekemään. Vaan ihan rauhasta vaan. Rauhallisia. No niin, ja tässä nyt tämä reissu isommas ja tämmönen kaveri. Siinä on 920 rammoa ahve. Ahve, että siellä on tämmönen mehtalampien ketto enempää paljastu. Paljastu kyllä paikkoja, mutta tämmönen körmy. Ei uskaltanut laittaa kesken noston kameralta pielle, kun tämmöstä kalloa ei kehto mene, että sen tuntuu, kun iso on kiinni. Niin silloin ei kehto ja viehe on siinä. Nytte tämän näköinen 335 saira. Että semmoista se otti, että on, täytyy sanoa, että on hirveän kokoinen ahve. On hirveän kokoinen ahve. Mutta tässäpä oli tämän kertaista jaksoa ja toivottavasti oli vinkistä. Toivottavasti, että oli apua, ketkä on kysellyt vinkkejä, niin muita neuvoja, niin toivottavasti niistä apua teille ihmiset. Ja pilikkikaas on kohtuu hyvin alkanut. Vähän ennätysahventa tullut ja näin, ja tästä jatketaan. Ja ismettehommat on kanssa tästä käännistynyt pikkuhiljaa, että niitäkin tulloo sitten näissä kalastusjakossa olemaan. Ja. Ei mulla tämän kummasempia. Lopetellaan näihin kuviin ja tunnelmiin ja palataan uudessa jaksossa sitten tuossa asiaan. Ja voi kommentoida sinne tosiaan sitten, mistä haluaa vinkkiä ja mitä haluaa näissä jaksossa nähdä, niin otetaan vastaan niitä semmosiakin ideoita. Mutta se on moro. vkstore.fi